Olli tässä Svegonilta taas terve. Nyt kun tää meidän rakas Gold-kone täytti 30 vuotta, niin ajateltiin katsoa hiukan taaksepäin historiaa. Tässä vieressä meillä on nelossarjan Gold-kone vuodelta 2000. Se ihan ensimmäinen Gold-versio 1 valmistui vuonna 1994. Eli näitä päivitettyjä versioita tuli alkuvaiheessa aika tiheesti. Tässä, niin kuin kaikissa niissä aiemmissakin versioissa, meillä on taajuusmuuttajaohjatut suoravetoiset puhaltimet. Eli ikkunoita näissä koneissa ei ole enää tarvittu sen katsomiseen, että onko hihna kenties katkennut. Lisäksi ihan alusta saakka näissä koneissa on huolehdittu roottorin vuotosuunnasta niin, että se roottori vuotaa ainoastaan puhtaalta puolelta likaiselle. Käsipäätteenä tämän sukupolven koneessa oli tämmöinen 90-luvun kuuminta hottia edustava kalvonäppäimistö käsipääte. Tiedonsiirtoon rakennusautomaatioon voitiin käyttää joko Lonia tai Modbussia. Jos ne ensimmäiset Goldit olikin aika pieniä, niin tässä meillä on nyt B-sarjan Goldi vuodelta 2004. Ja kyllähän tämä alkaa aika mörkö olemaan. Tämän B-sarjan suurimpia uudistuksia tapahtui tuolla automaatiopuolella, eli automaatiorauta uudistui. Tässä käsipäätteessä on taas tullut takaisin napit, eli ehkä ne hienot kalvopäällysteiset napit ei ollenkaan ihan parasta mahdollista laatua. Sitä samaa, mitä noi tekee nämä sähköautovalmistajat tällä hetkellä. Tähän tuli tosiaan tiedonsiirtorajapintoja lisää, Exoline, Metasysän 2. Lisäksi koneessa on oma nettiselain, jolla sitä voitiin hallita, ja siihen voitiin liittää GSM-modeemi. Tässä konehuoneessa meillä on 2 C-sarjan Goldia. Tämä C-sarja oli ehkä kaikkein suurin uudistus, mikä Goldiin on kerralla tullut. Eli tässä valikoimaan lisättiin levylämmönsiirrin koneet ja nestekiertoiset LTO-koneet. Lisäksi tuli integroitu jäähdytysyksikkö CoolDX. Automaatiorauta päivitettiin taas kerran ja nyt tämä käsipääte on ehtaa matopeliaikakautta. Lisäksi tähän tuli tiedonsiirtoprotokollaksi BACnetti tähän koneeseen. Tässä meillä on D-sarjan Gold-kone. Tämä D-sarja tuli markkinoille alkaen vuonna 2009. Silloin kaikki Goldin puhaltimet korvattiin EC-moottorisilla puhaltimilla, aina isompaan saakka. Suurin puhallinmoottorikoko on 10 kW. Samoin tämän D-sarjan aikana tulivat ensimmäiset pystymalliset Gold-koneet. Tässä vieressä on Gold 50-kone ja se on nestekiertoisella lämmöntalteenotolla. Erikoista tässä on tämä LTO-sunttiryhmä, joka toimittaa tehtaalta täysin toimintavalmiina glykolit sisällä. Ja nyt me on siirrytty Kirkkonummelle Svegonin demohuoneen tiloihin. Vuonna 2013 julkaistiin E-sarjan Gold-kone. Siinä tämä automaatiosarja uudistui täysin ja ensimmäisenä maailmassa Svegon toi markkinoille tämmöisen graafisen kosketusnäytöllä varustetun käyttöliittymän toimintavalmiiseen ilmanvaihtokoneeseen. Tämä vieressä näkyvä kone on sitten Gold-sarjan F-kone. Ja niin kuin tarkkasilmäisimmät huomaa, niin väri on muuttunut. Se ei ole enää se peike, vaan on siirtynyt tällaiseen tummanharmaaseen. Syynä on se, että näitä asetetaan enenevissä määrin suoraan ulos, etenkin Keski-Euroopassa, mutta myös Suomessa. F-sarjassa tämä kotelointi nimenomaan on uudistunut ja tässä on kiinnitetty huomiota lämpöhäviöihin ja kylmäsiltoihin. Esimerkiksi sarannat ja painikkeet on kaikki komposiittia. Tämä tila, jossa kuvataan, tämä on Svegonin demohuone Kirkkonummella. Täällä voidaan demonstroida erilaisten Svegonin järjestelmien toimintaa, esimerkiksi rakennuttajille, suunnittelijoille, urakoitsijoille ja loppukäyttäjille. Mikäli kiinnostaa, niin ottakaa yhteyttä Svegoniin, niin järjestetään teille demonstraatio. Tässä meillä on 28 vuotta vanha 3-sarjan Gold-kone, liki alkuperäisasussaan. Ei ihan kuitenkaan, koska tähän on asennettu Goldin Refurb Kit, eli tämmöinen päivityspaketti, jolla tämä kone voidaan päivittää ihan nykypäivän automaatiolla. Eli täällä koneen poistoilmasuodatin kammiossa, tuossa poistosuodattimen edessä, on tuollaiset lisäpainelevyt. Eli niiden avulla huolehditaan siitä, että tämä koneen poistoilmapuoli on aina alipainoinen tuohon tuloilmapuoleen nähden. Eli nuo roottorin puhtaaksi puhallus- ja vuotoilmavirrat menee aina sieltä
puhtaalta puolta likaiselle päin, jolloin käytännössä meidän kone ei toimi kiertoilmakoneena. Tämä on siis Wegonin koneessa ollut vakio jo 90-luvulta lähtien.